kummilapsiin voi todella hyvin tutustua sille, että tekee yhdessä asioita. No, mihin sirkusharjoituksessa tarvitaan aikuista? Kaikenlaisissa semmoisissa, missä voi aika paljon sattua. Tai jos on joku vaikea juttu, niin se voi niinku opettaa sitä ja auttaa. Mitä muuta sirkusharjoituksissa voi oppia niitä temppuja? Yhteistyötä, soittamista, kaikenlaista muuta, huumoria ja tällaista. Onko näkynyt jakkeja korvaa? Se on ihan niin hauskaa, kun voi vaan oppia niin kuin, nyt mä opin tämän.